äsken esittäydyinkin, niin mä oon Hanna Moilanen. Oikein hyvää huomenta ja päivää mun puolesta myös kaikille teille, jotka olette täällä paikalla tänään. Mä oon vapaa toimittaja, vapaa tutkija, ammatinharjoittaja ja osuuskuntayrittäjä lähipalveluosuuskunta Jeesissä Pieksämäellä. Ja tosiaan lupautuin alustamaan uusista osuuskunnista, uudesta osuuskuntaliikkeestä Suomessa tähän teidän kesäpäiville. Mun oma matka osuuskuntien kanssa tietyllä tavalla on kulkenut teoriasta käytäntöön, eli mä törmäsin uusiin osuuskuntiin ensimmäisen kerran 2000-luvun vaiheessa, jolloin opiskelin sosiaalipolitiikkaa Kuopiossa, ja siinä kohtaa törmäsin työosuuskuntiin, niihin osuuskuntiin, joita työttömät Suomessa lähti 90-luvun laman aikana ja jälkimainingeissa perustamaan. Ja mä muistan sen tilanteen tai sen kohtaamisen, kun tutustuin johonkin näistä osuuskunnista, eli muutenkin jollakin tavalla valtavan vaikutuksen se, että miten tämmöisen yhteiskunnallisen ja myös henkilökohtaisen kriisitilanteen keskellä ihmiset on löytänyt itsestään ja toisistaan voimaa ja yhteistuumin lähtenyt etsimään jonkinlaista kohennusta siihen omaan tilanteeseen tämmöisten yhteisyritysten perustamisen kautta. Tuossa ehkä reilut 5 vuotta sitten mä aloitin jatko-opinnot sitten edelleen Kuopiosta ja lähdin tutkimaan tarkemmin näitä työosuuskuntia, ei pelkästään työttömien perustamia, vaan ylipäätään henkilöstöomisteisiin osuuskuntia Suomessa. Ja nämä opinnot ja väitöstutkimus, ne on edennyt mulla hyvin hitaasti, rauhallisesti tämmöisen silppuisen prekaarin työn taustalla ja ohessa sen mukaan, että miten aina on ollut mahdollisuutta aikaa laittaa siihen, mutta sillä tiellä on edelleen. Tuossa jokunen vuosi sitten, tai sanotaan muutaman viime vuoden aikana, niin satunnaisesti olen tehnyt sit myös osuuskuntaneuvontaa, auttanut aloittavia osuuskuntayrityksiä alkuun. Ja sitten tosiaan 2013 syksyllä olin mukana perustamassa Pieksämäelle lähipalveluosuuskunta Jeesiä, joka siellä nyt sitten pikkuhiljaa on vahvistunut ja pyörii edelleen. Eli tosiaan tietyllä tavalla sieltä teoriasta on laskeutunut kohti käytäntöä ja se myös selittää sitä näkökulmaa. Eli tavallaan mä katson osuuskuntia aika lailla kahdenlaisten silmälasien läpi, eli toisaalta aika neutraalisti tutkijan näkövinkkelistä, mutta toisaalta sitten semmoisen ruohonjuuritason puurta ja hyvinkin arkisesta ja realistisesta näkökulmasta. Nyt tänään tosiaan mun olisi tarkoitus kertoa tähän yhteisen keskustelun pohjaksi osuuskuntien tarinaa, joka on aika polveileva, sisäisesti jännitteinen, poimin sieltä joitakin erilaisia näkökulmia esille, eli aloitan vähän tiivistämällä lyhyesti tähän alkuun ylipäätään sitä osuuskunnan ideaa, mistä siinä on kysymys. Pikkusen sivuan historiaa, menemättä kuitenkaan hirveän syvälle siihen. Eli pääosa tätä mun alustusta koskee nimenomaan tämä uutta osuuskuntaa Suomessa. Ja sitten lopuksi poimin joitakin vähän tämmöisiä tulevaisuuteen kurottavia näkökulmia meidän sitten yhteisen keskustelun pohjaksi.